Me oleme siis oma piiblitundide sarjaga siin juba päris pika maa maha käinud, oleme maailma loomisest jõudnud juba vaata et veeuputuseni välja. Oli, kui palju seal aastaid oli nende vahel? No kuule, ma ei tea seda. Kahjuks ei tea. Olid siis liiga noor vist veel? Võib-olla. Et ei mäleta seda vana aega enam. Jah, mina ka ei mäleta seda vana aega enam, aga ilmselt see oli ikka üksjagu aega tagasi. No väga tore, väga tore. Aga täna me siis räägime sellisel päris tõsisel teemal, nagu ma aru olen saanud. Ja ütlen etteruttavalt veel seda, et järgmisel nädalal, see on siis 10. detsembril on meil järgmine osa sellisest loengusarjast Ristiusk võhikutele. Ja siis on teemaks see, et mida tähendab, et kristlased usuvad Jeesusesse, Kristusesse. Ja seda korda on meil lisaks sellele, et me teeme seda ka interneti vahendusel, nii nagu tänast piiblitundigi, siis on meil ka külaliskõneleja ja selleks on õpetaja Joona Toivonen, kes räägib meiega otse Myanmarist. Nii et meil on väga rahvusvaheline värk siin. Aga nüüd ma arvan, et me oleme selle ajaga suutnud piisavalt palju koguda vaatajaid. Ma näen, et lausa 2 vaatajat on Facebookis juba vaatamas, aga küllap on neid ka, kes pärast siis tagantjärele seda saavad vaadata. Nii et ole hea, Olli, ma annan siis sõna sulle üle. Aitäh. Ja tere ohtust kaikille. Kui keegi uus on siin meidän piiblitunnil nyt, niin minun nimi on Olli Olenius ja mä olen Suomen missionär. Ja peatöötän nyt siellä Polvan Maria kokutusessa ja normaalselt oleksisimme siellä Polvas pastoraatissakaan nyt veepi läpi ja no hea niin. Okei. Tänään se piiblitunnin teema meillä on siis se V-uputus. Olemme vaikka pikkalle jopa tullut sieltä Bibli alkuisesta. No ei vielä pikkalle, olemme Peatykkis 6. Ja tänään meillä onkin tähendys luketa ne Peatykkit 6-8. Aga ennen kuin hakkamme neitä lukema, niin on esimmäiseksi hea tehdä sellainen meeltetuletus, että missä meidän tänä päivä se biblikoha tausta on. Bibli alkuisessa siis Jumala loi inimisen ja maailman heaksi ja ta loika inimisen vapaksi. Aga iniminen kasuttaisi tämä vapautusvalesti ja iniminen käisi vastu Jumalan sanaa ja tämä lankesi pattu. No pattulankeminen, se ei jäänyt ainut Aatami ja Eeva ensimmäisten inimisten probleemiksi, vaan se mojuttaisi koko inimkonnassa. Ja elmisellä korralla lukesimme, kui Aatami ja Eeva lisääntup, järkne pattu nende poiki. Ja siellä Biblissä oli se luku ensimmäisistä vennatesta, Kainista ja Aabelista. Ja nende luku ei ilusasti loppunut, kui Kain morvab Aabeli. Ja meille kirjoitetaan siellä Biblissä, että pattu lisäneb inimkonna kesel. Aga inimiset lisääntus rohkem ja niin öelty teise Aabeli, ehk siis Aatami ja Eeva järkneva poja Setti, Soolle synnip Noa. Ja tänään me saammekin kuulta rohkeammin, millinen mies se Noa oli ja mitä Jumal teki tämä elulla. Aga ennen kuin hakkamme Biblit lukemaan, niin on hea palvettata. Pyhä kolmaisuus Jumala. Me annamme sinulle tänään sest, että sä olet meille antanut sinun sana. Ytle meille, Jumal, tänään missä sinun tahe on ja läkkittä pyhä vaim avaamaan meille sinun sana. Tee se sana eläväksi meidän elus. Jeesuksen nimessä me sitä palvettamme. Amen. Selkeä. Olemme siis ensimmäisen Moosesen raamattu Peatykkis 6. Olemme lukenut
sinne. Ja luen siis ensimmäisestä Mooseksen raamattu päätykkistä 6, 4 ensimmäistä salmi. Ja kun iniminen hakkas maa peal paljon saama, ja neille syntis tytreit, siis näkit Jumala pojat, et inimeste tytret oli ilusat, ja nat votsit enestele naisi koikist neist, ketä nat väljä valitsit. Aka issant ytles, minun vaim ei pea ikavesti jaama inimessä, sest taan ikkaki ainult liha. Olkuta elupäivi 120 astetta. Sel ajal ja veel pärast pooleki, kun Jumala pojat heitsit inimeste tyttärte juurte ja need neille lapsi ilmalle toit, olit hiiklaset maa peal. Need samat väkimehet, kes muistest ajast on kuulsat mehet. Okei. 6. päätykki alku se on vaikka huvittavia ja sellainen kerullinen kohta Biblis. Se ytleb meille ajasta, millä Jumala pojat apielus inimeste tyttärteka ja nente lapset oli hiiklaset, need samat väkimehet, kes muistsest ajast on kuulsat mehet. Ärkä paljon kysymyksiä. No, ensimmäinen kysymys on, että kes need Jumala pojat oli? Siinä on vaikka imelik nimi, Jumala pojat. Ja näyttääks niin, että se pole täyesti kintel. Aka ajalosselle on annettu 4 tolkentusta. Leisin 4 tolkentusta, missä selle on ajalos annettu. Ensimmäinen tolkentus on se, että ne Jumalan pojat oli miehi Kaini soost. Teine tolkentus on se, että ne Jumalan pojat oli Setti soost. Miehi Setti soost. Siis tavallisia ihmisiä. Aka täyesti epäkintlaksi jää, että miksi nentelle oleks annettu siinä sellainen nimi kuin Jumalan pojat, kuin että oleks tavallisia miehiä. No, tolkentus number 3 on se, että ne Jumalan pojat oli keeki vuorat kuninkat, kust meitä ja mitäkin rohkeammin. Ja 4. tolkentus oleks se, että Jumalan pojat oli inklit, ehkä jopa langennuit inklit. Ja minun jaoks näyttäks, että ehkä se viimeinen tolkentus oleks Bibliajärki se koikke usuttavan. Aka eittämättä se kuulap nattukke selliseltä muinaisjutut. Okei, miksi? No, kun me vaatamme, kus mujal vanha testamentti ytleb Jumala pojist, niin me leitamme Ioppi raamattu alkusesta. Jumala pojat, kus se tähentab inkleit. Jumalan pojat tähentab Ioppi raamattus inkleit. Ja kui ei mitäkin muut tolkentusta Bibel meille sovittaa, niin se perästä voiko mötletä, että se loo Jumala pojat oleks inkleit. Ja ehkä selle tolkentuselle sopiks se, että Jumala poikate ja inimeste tyttärte lapset oli erilliset teisistä. Et siinä oli mitäkin erillistä nente lapsissa. Näitä ei ollut niinku tavallisia. Ja kes täältä voi olla, että nämä toesti oli lankennuit inklit, kes sinne, että Jumalan pojat on. Aka se on hea ytletään, että on tolkentettukaan, että nämä oli tavallisia ihmisiä. Näettekö Kaini soosta? Mä pole kintel ja se jää vaikka epäselkeksi. No teini kysymys, missä ärkäp siitä 6. päätykki alkusesta on kysymys, että kes nente lapset oli? Teisis tolkentusis on, että nat oli hiiklaset. Teisis se on tolkennettu rohkem, että nat oli nakuu neetkes lankes. Ja teiset on tolkentanut, että
siinä takan oleva hebreakielen sana nepfil oleks rohkem selline päris nimi. Ja se oleks nagu nimi teattavalle inimisgrupille. Aga eestikeelses piiblis on tulkinnettu, että nende lapset oli hiiklaset. Kas mujal piiblis üteldakse hiiklasist? Ja. Kui sadate voi jopa 1000 aastatte pärast Israelin rahva läheneb Kanaanimaat, Mooses läkitab luurajat uurima seda Kanaanimaat. Ja seal kirjutatakse seal 4. Moosese raamatus, että kun nad tulevat takaisin, need luurajat ütles nii. Me näkimme seal hiiklasi, Anaki poegi hiiklaste soost. Me olimme iseendi silmis naku rohutirtsut ja samasukuiset olimme meiega nende silmis. Okei. No, kas neil hiiklasilla on mingi ühendust nende hiiklaste kakust siin Noa-ajast üteldakse? No, minun jaoks se on väga keerullinen sopittada selle Noa-loolle. Sellepärast, että hiljem meille tuleb veeuputusest selline pilt, että kõik teised inimesed, välja arvatut Noa-pere, saa siin surma. Et sen järgi ne 4. Moosese raamattu hiiklaset, ne ei voi olla samasta soosta kuin ne Noa-ajan hiiklaset. No, on väga keerullista ütletä, että kes nad täpselt oli. Ja onneksi se pole meidän biiblipeatükkide peasia. Aga väga huvittav koht Biiblisse 6. peatükki alku on. Sitä saamme imettada kaikki. Aga on hea tähele panna, että näyttäks niin, että kui se Jumalan pojat tekevät siinä lapsi inimistyttärteka, niin viib se sellemis juhtub järgmiseksi. Ja loinkin sieltä päätykkistä 6, salmit 5-7. Kui Issan näki, että inimisen kurjus maapeal oli suur, ja koikta sytämme mötlemiset ikä päev yksnes kurjat. Siis Issant kahetses, että inimisen oli teinut maapealle, jota sytä valuttas. Issant ütles, mä tahan inimisen, kelle mä olen loonut maapealt kauttata, niin hästi ihmiset kuin loomat ja roomajat ja taivalinnut, sest mä kahetsen, että mä nat olen teinut. Siinä on väga dramaatillinen koht Biiblis. Kui maailma looja, koik teatav, koik voimallik Jumal ütlepet, mä kahetsen. Sä teat, että asiat on väga vakaa. Koikta sydämen motlemiset ikäpäiv yksnes kurjat. Niin meille kirjoitetakse ihmisistä. Siinä kirjoitetakse, miss järknes sitä, että ihmisestä tuli pattune. Ja se on väga tosinen asia. Ja on hea tähele panna, että se ei ole ainult nende muinaisaikate ihmisten probleemi. Ei ainult teisten ihmisten probleemi, vaan se on meidän probleemi. Se on meidän tema-ajan ihmisten probleemi. Puuttuu minun elu, puuttuu sinun elu. Ja selleksi meillä onkin niin survaja Jeesuselle. Tämä on ainsus, kes voi meidät päästä. Tämä on vastus meidän probleemille, missä on pattu. Ja niin suur on ihmisten kurjus, että Jumal joutaa väga radikaalselle tulemuselle. Koik peab kaotada, nagu puhas alku. Aga kas täiesti puhas alku on Jumala tulemus? Luemme etasi. Salmit 8-13.
Aka Noa leitis armu issanta silmis. Se on juttustus Noa soost. Noa oli yksi oikea mies, täiesti vakaa, oma rahvapolve seas. Noa kontis koos Jumalaka. Ja Noalle syntis 3 poika, Seem, Haam ja Jaafet. Aka maa oli Jumala palke ees, raiskuläinut ja väkivalt täittis maat. Ja Jumal vaattas maat ja näe, se oli raiskuläinut, sest koik liha maa peal oli oma eluviisites raisknut. Ja Jumal ütles Noalle, kas mä olen otsustanut tehdä loppu koikelle lihalle, sest maa on täis nende väkivalta, ja seepärast vaatta, mä hävittän nemat koos maaka. Siinä alkaa Bibli järkminen period, missä Bibliteatvuses nimettätakse Noa toletoks, kus öeltakse Noast ja tema soost. Siinä kirjoittatakse väga austattusti Noasta. Siinä luki jopa, että tämä oli oikea mies, jopa täiesti vakaa. Siinä keegi voiks mõtleta, että se koht on kokkusopimattu Bibli yltise inimkujuka, miss järki keegi inimene pole enna vaka, vaid koikon pattuset. No, ehkä se tapeaks tolkentamana, kun kirkkuisä Augustinus tolkensi, että Noa oli niin vaka kuin tavalliselle ihmiselle on voimallik. Ehkä tämä oli vaka kuin me verreltamme tätä teisi ihmisiä. No, ennen siinä kirjoitetaan, että Jumala järki ihmiset ja luomat oli muuttunut halvaksi. Ja nyt teisellä viisillä kirjoitetaan, että tämä maa oli muuttunut halvaksi. Ja Jumal tahab tehdä loppu kaikkelle lihalle. Ehkä praegusella ajalla se on vaikka sellainen vööräs, että öldäkseni niin lihast. Akka Biblille se pole vööräs. Se, että yteltäkseni lihast niin muoti, se on vaikka tuttav Uudesta testamentista Pauluse kirjatesta, kun olet näitä lukenut. Kun Sealia ja siinä vanha testamentti looska kirjoitetakse lihast, niin siinä lihalle ei tähdetä ainult meidän keha, vaid sitä pattu, missä meissä on. Se liha siinä tähendää kuin meidän luomusta. Ja se pole niin, että ainult meidän keha, meidän liha on pattunen, vaan kyllä se niin on, että pattu on meidän mieleska. Inimiselle ja inimissoulle se pattu on sellainen vaikka yltinen asia, ei ainult meidän kehallinen asia. Okei. Jumal tekee siinä teattavaksi Noalle tämä plaani. Ja Jumala hea plaani tämä jaoks. Loemme etäs. 14:22. Tee eneselle laiv koferi puust, laiv tee kampriteka ja pikita seta seest ning väljäst maapikika. Ja tee sen ontaviisi. Laiva pikkus olku 300 kyynärt, lajus 50 kyynärt ja korkus 30 kyynärt. Valmista se kyynramootu järki. Tee laivalle kattus pealle ja tee yksi laiva kyljessä. Tee sellelle alumine, keskmine ja ylemminen laki. Sest vaatta, mä saatan veeuputtu se maapealle ja hävittän taivaalta koik liha, kus eluvaim sees on. Koik mis maapeal on, pea pinkeheitma. Aga sinuka mä teen leppinku, ja sinä peat minemä laiva, sinä ja su pojat, su naine ja su poikate naiset sinukaan. Ja sä peat viimaa laiva koikist elävaist olenteist, koikist lihast, ikast liikist 2,
et naat koos sinukka jääksit elama. Need olku isäne ja emane. Lintutest nende liikkide järgi ja loomatest nende liikkide järgi. Kaikista roomajaist maa peal nende liikkide järgi, kaikista peavat 2 tulema sinun juurte, et nad voiksit jäämä elämä. Ja sinä votta eneselle kaikista roasta, mitä syökse ja koko enese juurte, et se oleks toittu sinulle ja neille. Ja Noa teki koik, niin kuin Jumal tätä käskis. Noin tätä teki. Jumal siinä ytlep Noalle tämä plaani. Ja on huvittav tähelle panna, että yltiselt Noa on väga passiivinen persoon siinä loos. Siinä Bibliloos tämä ei ytle mitäkin, ei kirjoiteta, että tämä mötle mitäkin. Tämä ainut tekee sitä, missä Jumala temalle ytlep. Noa teki koik niin kuin Jumal tätä käskisi. Ja se opettaa meille kuullekkuust Jumala ees. Että Jumala on antanut meille vapautuse, on lopputen lopuksi meidän päästäminen täiesti Jumala työ. Jumala paljastaa, että vee läpi maailma kauttatakse. Ja Noa peab ehittämä laiv. Siinä eestikeelle tolkentuses on se sana laiv, missä on sellainen väga tavallinen sana. Akka suomekielen tolkentuses se on tolkennettu erinevalla sanalla arkki, Noan arkki. Ja sitä sanaa ei kasuteta Suomessa teisistä laivatesta. Ja vaattasi, että hebrea kieles se arkki voi laiv sana, missä siinä takana on, niin se pole sellainen väga yltinen sana. Ja vanhassa testamentissa tämä kasutetaanko ainut yhdestä teisessä kohdassa. Se arkki voi laiv, se on se Noa-laiva, se on se väikkelaiv, kus Peepi Mooses seilap Niilusjoel. Eikö siis siitä Suomen tolkentusesta näemme hästi se, että se on sellainen vaikka erillinen laiv, aga se eesti tolkentus on kaphea selle pärast, että toellisesti se oli suurlaiv, missä Noa ehittäisi, ei mitäkin muuta. Noa-laivasta peaks siis tulema umpne puulaiv 3 korrusella. Ja se peaks olema umbes 150 metri pik, 25 metrit laajuiselt ja 15 metrit korkea. Akka täpselt sitä me ei teada. Selle pärast, että siinä oli että ne oli kyynärät. Ja se kyynär, missä on siitä niin pik, niin teemme, että se pole sellainen täpselt myöt. Ja me ei tiedä, että kui pik Noa kyynär oli. Kas Noa oli suurmies voi väikkemies, sitä me ei tiedä. Aga se me teemme, että se oli väga pik se Noa-laiv. Laiva mötte oli siis se, että Noa peaks kaasavotma tämä oma pere lisäksi paar koikkiteen olevusta, että nad ei väliä suris. Tämä on ollut sellainen asia, missä on ollut inimisille koikkiteilla aikatella, kes on Bibli lukenut ja Noan luku kuunnut, niin väga sellainen huvittav koht. Kas toasti oleks voimalliksi saada koik maailman loomat yhtä laivassa. Teiset on matlennut, että se oleks täiesti voimattu ja mötte Noa laivasta täiesti sellainen nauruväärne asia. Aga teiset on teinyt erillisiä uuringuit ja teinen jopa mötles, että Noa laiva oli koikkite loomaten jälkeen vielä puol tyhi. Yksi kommentaar kirjoittaisi jopa niin. Solttu muitukin sest, että mittu paljon loomasi Noa päivillä oli olemassa. Kui se oleks sama paljon kuin praegusella ajalla on, niin se oleks väga voimattu notte, että koik oleks samassa laivassa, niin suuressa laivassa kuin se Noa-laiva olikin.
niin mä olen kuunnut. Aga se mä tean, että keegi ei todelliselt tea, millal Noa elas ja mittu paljon erinevaid loomasi sel ajal oli. Seda me ei täpselt tea ja selpärast me ei voi teada, että kas se toesti oli voimattu või voimallik. Selge, luemme edasi. Olemme jopa peatykis 7 ja 6 esimest salmi. Ja issand ütles Noalle, mine sinä ja kogu su pere laeva, sest ma olen näinud, et sa selle rahvapolves seas minu ees oikea olet. Votta enesele kaikist puhtaist loomadest 7 paari, isane ja emane, ja loomadest, kes puhtait ei ole, 2 isane ja emane. Nonta sammutti lintudest taivaal 7 paari, isane ja emane, ja nende suku jääks elämä kogu maa peale. Sest jopa 7 päivä pärast ma lasen vihma satata maa peale 40 päivä ja 40 ööt. Ma kaotan maapinnalt kõik olendit, ketä ma olen teinud. Ja Noa teki kõik nonta, nagu issand teda käskis. Ja Noa oli 600 aastat vana, kui uputusvesi maa peale tuli. Ja Noa läks laeva, ja ta pojat, ja ta naine, ja ta poikat ja naiset temaga. Veeuputtuse eest. Okei. No need, kes on rohkem lastepiipleid kui piipli lukenut, voi olla yllättynyt, sest kui vähe piipli loppujen lopuksi ütleb meille se laeva ehittämisen ajasta. Lastepiiplit kirjoittavat meille natuke rohkeamisesta ajasta. Ehittämisen ajasta ei piiplis kirjoiteta mitäkin. Aga juutitel ja se järki ka alkukristlasil oli sellainen pärimus, että Noa oli laivaehittäjä lisäksi pöörtumisen jutlustaja. Ja että ehittämisen ajan Noa kutsui inimisi pöörtuma Jumala puoleen. No, voi olla, että niin oli. Aga näyttäks niin, että kun Noa niin teki, niin keegi ei Noa usunut, vaan ainut tema oma pere tuli tema kaasa laiva. Ketakin muut inimestä ei laiva tunnut. Ja kun veeuputtu sakkap, on laivassa siis Noa, tema nainen, tema pojat ja nende naiset. Ainut paljon hiljem Biblis meille kirjoittatakseen puhtaista ja epäpuhtaista loomatesta. Aga näyttäks niin, että Noa teatas nendest ja tema peaks votma ikä puhast looma 7 paari. Ja teisi vain 1 paari. Ja me saamme hiljem kuulta, että miksi Noa peaks votma 7 paari neitä puhtait loomasi. Salmit 7-24. Ja Noa läks laeva, ja ta pojat ja ta naine ja ta poikat ja naiset temakaa veeuputtus eest. Puhtaist loomatest ja loomatest, kes puhtait ei ole, ja lintutest ja kaikista, kes maa peal roomavat, tuli kahekesi Noa juurte, laiva isane ja emane. Nontana kun Jumal Noalle oli käsu annut. Ja 7 päivä parast tuli veeuputtus maa pealle. Sel aastal, mil Noa 600 aastat vanaksi sai, teisekuun 17. päiväl, otse sel samal päiväl puhkesit koik suure sykavuse allikkat ja taavaluukkyt tehti lahti. Ja satu tuli maa pealle 40 päivä ja 40 öö. Otse sel samal päiväl läksit Noa ja Noa pojat Sem, Haam, Jaafet, ning Noa nainen ja 3 poikat ja naist yhekos laiva. Nemat ja koik metsäloomat oma liikkitä järki ja koik suku kariloomat oma liikkitä järki. Ja koik suku roomajat, kes maa peal röömavat, oma liikkitä järki ja koik suku lentäjät, oma liikkitä järki. Koik linnut ja koik tiivulliset. Ja need tuli Noa juurte laeva 2 kauppa koikest lihast, kus eluvaim sees on. Ja need, kes sisse läks,
olit isänä ja emäne kaikkest lihasta, nontana kun Jumal temalle oli käsy annut, ja isant sulkes ukse tema takant. Siis tuli 40 päivä vee-uputust maapealle, vesi tousis ja tostis laiva, nonta, et se kerkis maast korkealle. Ja vesi vottis voimust, niin seta sai maapeal väga paljon, ja laiv liikkus veepinnalla. Ja vesi vottis maapeal väga voimust, ja koik korket mäet koko laiva al kaetti. Vesi tousis neist 15 kyynärt korkeammalle, nonta, et mäet olit kaettut. Siis heittis hinke koik liha, mis maapeal liikkus, niin hästi linnut kuin kariloomat ja metsloomat ja koik roomajat, kes maapeal roomasit, koik inimisetkaan. Koik, kellel eluvaim hinkus ninas oli, koik, kes olit kuival maal, need surit. Nonta hävittätti koik olentit, kes maapeal olit, niin hästi inimiset kuin loomat ja roomajat. Ja linnut taiva al hävittätti maapeal, järelle jäit ainult Noa ja need, kes temaka laivas olit. Ja vesi voimutses maapeal 150 päivää. Siinä juhtui siis se veeuputus. Ja siis heittis hinke koik lihamis maapeal liikkus ja linnutkaan. Mitmet on keelannut, että mitäkin sellistä veeuputusta pole ajaloos juhtunut. Aga on väga huvittava, että minkä sukun veeuputusluku on leitnut pea koikialta maailmalta, väga erillisestä kulttuuritesta. Teisellä puolella maailmaa onka sellaisia veeuputusluku, ja Lähi-idässä väga paljon ne ollutkaan. Ja minun jaoks ytlep sest, että veeuputuslool on minkin ajalollinen pärimus. Nendes lukutest, missä maailmalta on leidnut veeuputusesta, nendes on paljon sama, aga nad on ka erinevät. Ja meidän veeuputusluku on erillinen teisistä seepärast, että se ytlep meille yhdestä Jumalasta, kes on se takana. Näiteks teisis Lähi-itä veeuputuslukudes se pohjus veeuputuselle on se, että ihmiset tekevät liika suurt häältä ja monet jumalat, nad usu monen jumala, nad ärittyp ihmisille. Et ihmiset tekevät liika suurt häältä ja seepärast tuleb se veeuputus, kun jumalat ärittyp. No, ristiusu loos, se pohjus sille veeuputuselle on paljon sykevä. Se pole sellainen muinaisjuttu, kun Jumala on minkin kannattamattu puupea. Vaan siinä hea yksi oikea Jumala, maailman luoja, on vastu ihmisten kurjusta. Ristiusu Jumala pole jouvettu vait koko maailman tema käes. Temalla väki ja voim luoda maailm tyhistä, ja temalla voim se hävittätä. Temalla pole vaja meidän arvamusille. Ja voiksikin kysytä, että kas me mälettämme, että meidän Jumalan se sukune. Meidän elu ja koko tämän maailman sellisen Jumala käes. Kas me mälettämme se. Luen Peattykistä 8, esimmäiset 19 salmi. Siis Jumala mötles Noalle ja kaikille metsäloomatelle ja kaikille kariloomatelle, kes temaka laivas oli. Ja Jumal laskis tuult puhuta yle maa ja vesi alanes. Ja sykavuse allikkat ja taavaluukit suletti ja satu taivast keelatti. Ja vesi takanes maapealt, takanes yhä ja 150 päivä parasta oli vesi vähentynyt. Ja 70. päivällä peattus laiv Araratti mäkete kohdalla. Ja vesi vähenes yhä 10 kuu ensimmäisellä päivällä paitsit mäkete tiput.
Ja kun 40 päivää oli myötynyt, siis Noa avasi laiva akna, mille ta oli teinyt, ja laskis väliä yhden kaarna. Se lentäs sinne ja tänne, kuni maa peal oli kuivanut. Siistä laskis eneessä juurest väliä yhden tuvi, kes nähä, kas on maa pealt kahentunut. Aga tuvi ei leidnyt omaa jalavarvatelle puhkepaikka ja tuli takaisin tema juurte laiva, sest vesi oli vielä koko maa peal. Siista pistis oma käe väliä ja vottis tema, niin pani eneensä juurte laiva. Ja ta oottas veel teist 7 päivä, niin laskis taas yhden tuvi laivast väliä. Ja ohtul tuli tuvi tema juurte ja vaatta, tal oli nokkas olipuu haljas lehti. Siis Noa muistis, että vesi oli maa pealt kahentunut. Ja ta oottas veel teist 7 päivä, niin laskis yhden tuvi väliä, aga se ei tullut enää takaisin tema juurte. Ja 601. Noa eluaastal, ensimmäisen kuun ensimmäisellä päivällä, oli vesi maa pealt kuivunut. Ja Noa vottis ara laiva kattuse ja vaattas, ja ennäe maapint oli tahentunut. Ja teise kuu 27. päivällä oli maa täiesti kuiv. Ja Jumal koneles Noaka niin ütles, minä laivast väliä, sinä ja sinun nainen ja su pojat ja su poikat ja naiset koos sinuka. Koik loomat, kes su juures on, koik liha, niin hästi linnut kuin loomat. Ja koik roomajat, kes maa pealt roomavat, niin eneseka koos väliä, et nad sikineksit maa peal ja oleksit viljekkat ja et neit maa pealle saaks paljon. Ja Noa läks väliä, ja ta pojat ja ta nainen ja ta poikat ja naiset koos temaka. Koik loomat, koik linnut, koik roomajat, kes liikkuvat maa peal, läksit laivast väliä, sukukontade kauppa. Vaitsin loos on paljon häving, ei Jumal siis unustanut Noa. Ja tämä perekonna vait ja neit loomisel laivas. Siinä V-uputtuses, missä Noa-lous on, siinä on mittu elementti maailma loomisesta. Voit mälettää, missä on Raamattu ensimmäisessä päätykkis oli. Missä oli sarnanen seka, missä siinä loos oli. No, maailma alkuses Jumal tostap maa sellisestä kaosveestä. Esimerkiksi on vet ja sieltä Jumala tostap maa. Ja nyt tämä tekee niin, naku teise korran. Hävingo kesälle tuleb järjekort. V-kesälle tuleb maailma. Ja teatut möttes siinä tuleb naku uusi alku maailmalle. Koik teiset on surnut ja ainut ne, kes Noa laivas on. Nentest etasi alkaa uusi alku. Loen B-seltä se 8. päätykki loppu. Loen kaksi salmia tässä. Ja Noa ehittäisi Issantalle alttari ja vottis kaikista puhtaista loomatesta ja kaikista puhtaista lintudesta, niin kuin ohvertas alttarilla polettusohreita. Ja Issant tuntis meeltivät lohna, ja Issant mötles oma sydämessä. Ma ei nea enää maat inimisen parasta, sest inimisen sydämen mötlemiset on kurjat, ja tää lapsapolvesta pealle. Ma ei hävittäkään enää koik, missä elab, nonta näku mä olen teinut. Niin kauan kuin pysyt maa, ei loppe kylv eka loikus, kylm eka kuum, suvi eka talv, päiv eka öö. Parem Jumal oli siis Noalle ytlennyt votta kaasa sinne laiva rohkeammin kuin 2 paar ikast puhtaista loomatesta ja pohjus avanepsiin. Noa peaks ohvertama nentest puhtatest loomatesta. Kas Jumal oli antanut Noalle juhtnööre, kui ohvertata, sitä meille ei ytletä.
Nagu Kain ja Aabelkin ohvertas, meille ei ytletty, että Jumala oleks nentele mitäkin ohvertamisesta opettanut. Ja Nooka on sama. Ja Jumal lupaa, että tema ei hävitä enää maat teistä korran. Aga se lop on natuke yllättävä. Vaikka tema yhdestä vaatenurkasta onkin sellainen uusi alku, ei pattu vielä ole ära. Jumal teatap siinä, että vaid inimkonna saa uue alkuse nuo soost, kes oli oikeamies. Ei se tähentä sitä, että iniminen pole enää pattune. Ja vaid Jumal teatap, että sest etasi inimkonnas tulee olema pattu, että inimkonna tulee olema pattune, anna tema nentelle tema armo. Ja lupaa, että tai enää hävittä maat. No, järkmisellä korralla tema aasta viimeisellä biblitunnilla me ytlemme rohkemisesta Jumala lepingusta Noaka. Aga lopuksi tahan vielä ytletä nattukke, kui Uudessa testamentissa tolkentata sitä Vanha testamentti veoputtuse loo. Saal Petruse esimmäisestä kiristä peatykistä 3 leitup yksi kohtkus meille kirjoittatakseen siitä veoputtusesta. Apostoli Petrus kirjoittaa sen niin. Kes olit olnut sona kuulmattut muiste, kun Jumal pik meil ottas Noa päivil laava valmistamisen ajal, milles täheset se tähentäp 8 hinke veest päästetti. Selle vörtkujuna päästäp teitkin nyt ristiminen, miss ei ole lihalikku ruvettu se korvaltaminen, vaid hea sydämetunnistu se taotleminen Jumalalt Jeesuse Kristuse yleistousumisen kautta. Kes on läinyt taivasse ja Jumala paremmal käällä, kun temal on alistattu inklit ja meelevallat ja väet. Saal Petruse kiris on siis sellainen lov-tolkentus veuputtusesta. Noa luku on pealle meille kaikille yhinen maailman alkuajan ajaluku. Aga se onka vörtkuju ja vörtlus ristimisestä. Kun Noa ja tema pere päästetti vee läpi pattuselt maailmalta, niin ristiminen päästät meidät, kuin siinä Jumala sana yhentyp ristimisveekaan. Veeuputus on siis vörtkuju, vörtlus meidän ristimisestä. Ja ristiminen on niin suur teema, että ehkä me ei sel korral sest rohkeam ytle. Aga teisellä korralla voimme tehdä niin. Aga viimeiseksi tähän vielä kysytä sinulta, että missä sinulle ytlep ne temapäivä bibliloot? Kas nendellä on sinulle mitäkin sinun elulle tänä päivällä? Kas ne rääkivät näiteks hirmsast Jumalast, kes hävittäp? Voi kas ne loot rääkivät sinulle armollisesta Jumalasta? No, minun jaoks ne ytlevät molemmista. Jumalan biblijärki täiesti pyhä. Ja tema pyhatus on pattulenna kuin tuli. Mittukort Biblis öeltäkse, että se, että Jumala on pyhä, Jumala on nagu tuli. Ja kun me olemme vielä meidän pattudes, kun me elämme vielä meidän pattudes, peaks meidän toesti karta Jumalat. Aga sama aika Jumala on täiesti armastava. Ja tema on antanut meille tema poja Jeesuse Kristuse. Ja mittukort Jeesus Biblis ytlep, ära karta. Ja toisesti on niin, että kun me könnimme Jeesuseka, meillä poje, pole vaja karta. Sest temas meillä on kõik patteks anteeksi antminen ja ikävene elu.
kahenne täällä pärast järkminen piiplitunti ja selkooralla meidän teema on rohkem Jumala lepping noaka. Viimeiseksi tahan vielä onnistuta siitä. Issant onnistaku meit ja hoitku meit. Issant lasku oma palepaista meie pealle ja olku meille armullinen. Issant tosku oma pale meie yle ja antku meille rahu. Aamen.